Mr. Crowley, I presume. Niin. Äiti pikku halinalle. Äiti pikku halinalle olet. Kukas täällä on? Paranoid. Paranoid. Kukas tää alla on? Siellä on Fairy. Keijuliini. Nyt alkaa tulla lapset mahtuminen aiheeksi tässä. Onko siellä? Iron Man! Rawr! Kyllä semmoisia sylimarakatteja kaikki, että mä ei vitsi. Kukas sä oot? Sä oot. Poika. Tassumerkit. Sen on sillain pakko olla Wellstad. Wellstad. Nytkö? No hei. Hei, nyt oikeesti jätkät. Hei Juoni. Ja mikronakit. Jaha. Nyt lähti. Nyt lähti. Nyt lähti. Nyt lähti. Niin, paparatsit. Paparatsit kiusaa. Paparatsit kiusaa. Missäs meidän likat on? Sä oot niin ihana, kun sä oot niin pihalla koko ajan. Oi, nuku vaan kulta pieni. Hei, ei tissiliiveihin, meillä on diili. Ei tissiliiveihin. Joka siellä on? Se on edelleen Wellstad. Entäs sinä? Sä oot Julia. Ymmi. Sanoimme moi moi. Nalluliini. Kuulkaas nyt herra. Kuulkaas nyt herra. Minun farku teille purullelu. Ei ole. Ei ole minun farkut purullelu, ei ole. Pap. Hienosti. Ei purra. Hyvä. Hieno. Tapapap. Ei järsitä äitin farkkuja. Mä tiedän, että ne on hirveän epämuodikkaat, kun ne on ehjät. Ne on hirveän epämuodikkaat, kun ne on ehjät. Rokkarien mielestä pitäisi aina olla pöksyt rikki. Juolataan, mitä teet? Mitä sä teet? Jos sä yrität haudata niitä sun kananpaloisiin, niin se voi olla vähän turha diili. Mitä neiti? Sabra. Sabralla on vähän kakkaa turkissa. Kenellä ei ois. Siellä nukkuu Tatu. Joo, siinä on sentteri. Siellä on Kylläri. Kylläri, jättimätkä. Roar, hear me roar. Tuolla menee Fairy. Nyt olisi vähän miellyttävämpi asento. Mammalle tee pahaa kattoo teidän nukkumista.
Täällä on nämä meidän pikkuruiset nakit, jotka rupeaa olemaan hirmu isoja. Hirmu isoja. Niin, te olitte vaan alle 30 grammaa, kun te tulitte. Nyt te olette yli 100 grammaa kaikki. Äiti on niin ylpeä. Portos, ihana pikku läskipoika. Missä se meidän kurkkaaja menee? No moi! Kuka haluaa olla huomion keskipiste taas koko ajan? Kuka? Kuka? Onko se meidän Iron Man? Iron Man! Äiti huomaa. Äiti huomaa. Niin. On kiireiset pienet nakit hukossa. Et oo sinä. Etkä sinä. Oletko se sinä? No sinähän se. Katsokaa nyt miten nätisti hänellä on toinen silmä vähän auki. Toinen on niin reipas pieni poika. On niin reipas pieni. Jo olet sinäkin. Kyllä mä huomaan sua. Odota hetki. Odota hetki. Sä oot kyllä semmonen huomiohuora, että voi. Niin kuin pitäisi saada olla koko ajan sylissä ja käsipainia. Minä tarvitsen huomiota, olen solisti. Kyllä. Sympaattiset nukkupussit. Kaako. Hei Koko. Hei Tiera. Viralliset valvojat. Joni on vähän sitä mieltä, että se olisi kyllä Koko valvoa seuraavaksi. Katsokaa nyt tätä. Katsokaa tätä pienen asennon täydellisyyttä just siinä. Ai vitsi, onks tossa hyvä? Oliks tuo parempi? Just noin. Jounat jotkut pööt. Kuka sanoo mulle pööt? Kuka siellä sanoo pööt? No, kukas muukaan kuin Solare. Solare sanoo... Niin, Solare sanoo aina pööt ja... Preistesan. Niin. Sä oot kyllä kans semmonen mussukka, että voi vitsi. Mitä Krauli? Tuliko syli ikävä? Tuliko syli ikävä? Tuliko? Et metis. No voi. Ota syliin. Ota heti syliin. Nää, minä vaadin. Moi. Hei lapsia, onko sulla hikka? Ja se tarttuu. Näin. Nyt on kakilla hikka.
Apua. Meillä on hikkaepidemia. Hörmäkörtä. Hepseliini. Mä oon kyllä aika varma, että se ei ole sabran syytä se sun hikkas, hei. Ja mä oon aika varma. Minä kiukuttele toiselle. Velstad. Sori, Sigmar. Niin. Kukas tästä on käynyt uimassa? En tiedä, mulla on vaan kutka. Onks tos hyvä? Älä lopeta. No, don't stop. No, don't stop. Vettä. Sori, muru. Anteeksi. Mä kyllä ite kellahdit sinne nyt. Niin, mä kyllä ite kellahdit sinne nyt. Joo. Nyt täytyy tulla mun syliin pyyhkiä. Mäpä kuule tonne sinne peuhaa hetkeksi. Siellä kuivuu. Taisit osua keskelle linssiäkin. Noniin. Hei, meillä on enkelipalloja. Tattadaa. Tai sitten vaan vettä linssissä. You decide. Oi, kulta pieni. Jaha, tervetuloa takaisin. Voi sinua. Herra Lemmy Krauli, susta tulee kyllä aikamoinen sylipeto. Tule. Kyllä. No. Sano moi moi. Moi moi. Ei kun syli. Aha, okei. Okay. Oi sua. Näihin näkyy ja näihin tunnelmiin. Hyvä.